Subaru Solterra on mielenkiintoinen auto, etenkin sen takia, koska se on japanilaisvalmistajan ensimmäinen sähköauto. Subaru-tyyliin se on totta kai neliveto, ja sen suunnittelussa on ollut mukana Toyota, eli asioiden kuvittelisi olevan kunnossa. Meillä on aika kiva tämmöinen talvinen keli, niin lähdetään katsomaan, minkälainen auto tämä on luonnossa. Sisätiloiltaan Solterra on kohtalaisen muovisen ja ei mitenkään laadukkaan tuntune. Mikään ei nitiset, natise ylimääräisiä, mutta materiaalivalinnat on ehkä sieltä edullisemmasta päästä. Etuistuimilla istuu mukavasti, matkan taittaminen on ihan miellyttävää. Ainoa mikä voi joitain häiritä, että mittaristoa katsotaan ohjauspyörän yli eikä lävitse, niin kuin tapana on ollut. Se tarkoittaa sitä, että ratti tulee herkästi syliin. Takana on hyvin jalkatilaa, mutta pohja on turhan korkealla, milloin paino siirtyy käytännössä kokonaan istujan pakaroille, mikä vähän alkaa puuduttaa pidemmällä matkalla. Tavaratila on ihan hyvän kokoinen mittauksissa. Sitä voitaisiin sanoa jopa tilavaksi. Ja sen pohjan alta löytyy pieni lokero, mihin esimerkiksi latausjohdot mahtuu hyvin mukaan. Yllättävää on, että autossa ei ole hansikas lokeroa, eli käyttöohjekirjalle täytyy keksiä joku fiksu paikka, jos sitä haluaa pitää autossa mukana. Ajettavuudeltaan ja alustan toiminnaltaan tämä auto on käytännössä kaikkea sitä, mitä Subarulta ja Toyotalta ja niiden yhteistyöltä voi odottaa. Eli sitä ei voi sanoa aivan täydelliseksi, mutta missään tapauksessa sitä ei voi myöskään moittia huonoksi. Se on oikein hyvä päivittäisessä ajossa, mutta se ei varsinaisesti innosta mihinkään suuriin urotekoihin. Valitettavasti sääolosuhteiden takia meillä ei aika paljon mittauksia tästä koeajosta puuttumaan, mutta sen mitä tässä ehti autolla ajaa, niin montakaan asiaa ei voi moittia. Suurin moitinnan aihe tässä autossa on oikeastaan se latausteho, kulutus ja niiden myötä aika heikko toimintamatka. Tällä päästiin noin -10 asteen pakkasessa just Helsingistä Tampereelle 3 hengen kuormalla. Eikä paluumatka 0 asteen paikkeilla oikeastaan ollut yhtään sen vakuuttavampi. Kuten tuossa alussa vähän ounasteltiinkin, niin Solterran perusominaisuudet on kunnossa. Eli ns. Tämmöiset klassiset autotekniset asiat, eli ajettavuus, ajo-ominaisuudet, alustan toiminta. Mutta valitettavasti sähköautona se jättää vähän parantamisen varaa, etenkin kulutuksen ja latausnopeuksien takia. Tämä auto on sellainen, että tästä haluaisi tykätä ja tästä tykkääkin, mutta tällä olisi potentiaalia vielä enempää.